niin muuten siirrytään päivän toiseen aiheeseen, eli tämän vuoden välieri. Kuten tiedämme, niin otteluparit ovat seuraavat. Riihimäen Koks kohtaa BK46. Tässä me nähdään aikataulu. Eli pelataan tiistaina aloitetaan. Ja sitten pelataan tiistai, torstai, lauantai. Ja sitten katsotaan, tarvitaanko lisää pelejä. Sama asia. Kuuma paikalliskamppailu, voisi sanoa, että Dicken Helsingistä kohtaa HC Westin Kauniaisista. Ja kun sitäkin menneisyyttä katsotaan, niin kumma on, jos ei tunteita pelissä ole. Finaaliaikataulu nähdään tuolla ylhäällä. Finaalit alkaa lauantai 4.5. Ja sitten mennään maailman paras viidestä systeemillä. Ja pronssiottelut yhteistuloksella. Ja tässä sitten välierien häviäjät sopivat oman aikataulunsa siitä. Hyvä. Pyydetään lavalle ensimmäiseksi Riihimäen Koks ja BK46 Karjalta. Janne tolle puolelle ja Kaitsu tälle puolelle. Keskinäiset ottelut runkosarjassa päättyy ensimmäinen Koksille 5 maalilla, toinen oli sitten BK:lle 3 maalilla ja kolmas ottelu Koksille taas 5 maalilla, jotka antavat mielenkiintoisen asetelman selkeästi tähän väliin. Kaikekki, käytkö läpi vähän, minkälainen kausi on ollut tähän mennessä? No, tähän mennessä on kohtuullisen hyvin. Viimeksi kun istuin tässä syksyllä, niin ei ollut vielä joukkuetta kasassa. Ja tammikuussa on viimeiset palikat loksahti meillä kohdalle. Tämä viimeiset kuukaudet on saatu rakentaa ihan rauhassa sillä kokoonpanolla, millä mennään loppuun asti. Ja tuloksellisesti niin tietysti Suomen kuppi hoidettiin, mikä oli hyvä. Ja Baltian liiga jäi vähän kaivelee, että Valtteliiga finaalitappio on oikeastaan se suuri, mikä mieltä painaa. Mitäs Janne katsoo taaksepäin syksystä, kun ollaan lähdetty jo tähän päivään? No meillähän tuli, tai syksyllä oli paljon muutoksia. Ja ihan tyytyväinen siihen nähden, että miten paljon loukkaantumisia on ollut. Että me on tasan tarkkaan 3 treenissä ollut kaikki paikalla. Ja varsinkin nämä eestiläiset, jotka pitää olla niin tärkeässä roolissa, niin sielläkin on ollut periaatteessa loukkaantuneen koko kauden. Että nyt on tullut mukaan, että nämä viimeiset viikot on ollut kaikki remmissä, mutta sitten ne on taas ollut maajoukkueelle edelleen näin poispäin. Että siihen nähden me on ihan tyytyväinen, että siellä on ollut ihan hyviä pelejä näitä huippujoukkueita vastaan. Ja sitten on ollut tällaisia surkeitakin, mutta se kuuluu käsikin. Mitäs Kaitsu kommentoi HIFK:n puolivälierä sarjaa? Siinä sai hyvän näpäytyksen kumminkin varmaan joukkoon, että yksi tappio sen. No joo, asenteellisesti kyllä. Että, jos ei olla sydämellä mukana, niin pystyy häviämään sarjan häntäpäin joukkueellekin. Tämä oli ihan hyvä opetus, mutta kyllä mä ymmärrän, miksi se tuli. Että kyllä se Valtteliiga viikonloppu siihen perään, niin paino niin paljon vaassa. Että kyllä ajatukset tuli valitettavasti siellä siinä. Mutta muuten, niin se näki jo ensimmäisen neljännesvälierän lämmittelyssä, ettei vastustaja uskonut itseensä ollenkaan. Jossain lehdestä luin, että jos ei mestaruutta tänä vuonna tullut liigassa, niin silloin et jatka Riihimäen. niin, Jarin kanssa kun työskentelee, niin lähtö on, voi kestää yhtä pitkään kuin tekstiviesti Riihimäeltä omaan taskuun. En tiedä, mutta kyllä varmaan odotukset on sen suhteen. Mitäs Janne, teillä oli myös tiukka 3-1 sarja Atlasta vastaan puolivälierässä, miten kommentoisit niitä? No joo, sehän me tiedettiin, että Atlasta vastaan tulee fyysinen peli varmasti, että se oli hyvä meille, että saatiin pelata tällaisia otteluita, jotka tullaan Koksia vastaan, mutta tiedetään, että kun Koks tulee vastaan, niin pelaa paljon puhtaampaa peliä, että ja varmasti
ei yhtä repivää käsipalloa kuin siinä ottelussa, mutta se oli ihan hyvä aloittaa sillä lailla. Ja tasaisia otteluhan ne oli, että tiedettiin, että se eka ottelu varmasti tulee olemaan vaikea, että viikko ennen sitä ei oltu ollenkaan yhdessä, mutta parannettiin koko ajan. Ja nämä viimeiset kaksi peliä, niin siihen mä olen tosi tyytyväinen, että siinä oli tosi hyviä asioita, mutta sitten tämä saadaan näkyy 15 minuuttia, mitä me pelataan ihan liian huonosti, että se matala taso tuosta pois, niin silloin voidaan haastaa varmasti kokoksi. Ja Kaitsu, miten, millä mielellä tähän sarjaan BK vastustajana? Siellä on tappio runkosarjasta ja sun tiukkoja kumminkin tässä muistakin runkosarjan peleissä, niin miten valmistaudutaan BK vastaan? No, me pyritään koko ajan niin kuin parantaa sitä, mitä me ollaan tehty tähän asti. Että viikonlopun tuossa BK-videoita katsoneena, niin ei varmaan isoja muutoksia omaan peliin tarvitse tehdä. Kunhan saadaan pidetty oman tekemisen taso hyvänä, niin kyllä mä luotan omaan joukkueeseen. Mikä siellä on Akille kantapäät VK-pelissä? No ehkä ei niin fyysinen joukkue, ainakaan kooltaan, mitä VK tai meidän joukkue. Uskoisin, että pystytään tekemään sekä puolustaminen että hyökkääminen niin VK:lle vähän hankalammaksi. Mitäs Janne, miten Koksia lähdetään haastamaan? No kyllähän me tunnetaan Koksin ajot siinä aika hyvin, että niitä ollaan nyt katsottu nämä viimeiset päivät ja tänään on viimeiset treenit, niin varmaan niitä katsotaan, mutta siellä on tietyt pelaajat, jotka on meillä niin kuin tuottanut tuskaa ja Tamminen pitää tietysti saada pois siitä, että hänen ykköskontraktit sieltä ja toinen on paras niin kuin nämä playoff-pelaaja, niin Järve varmaan nämä kaksi ensimmäisenä, että sitten me tiedetään, että muut pelaajat ehkä ei ota samaa vastuuta siellä kentällä. Sitten jos omaa niin peliä mietitään, niin nämä pelit syksyllä, niin nyt Atlasta vastaan, niin puolustettiin aivan eri kokoonpanolla siinä, kun me saatiin nämä eestiläiset mukaan. Ja se liikkuvuus ja fyysisyys pitää olla siinä puolustuksessa, ja sitten uskaltaa nämä ykkös- ja kakkoskontrakset kohdassa vastaan, että tiedetään, että se ei ole niin nopea joukkue ja juokseva joukkue kotiin. Siinä varmaan se on meidän mahdollisuus. Ja niin. Sitten tämä leveä pelitapa, mitä me pyritään pelata tietysti, että Koks tulee tuonne paljon keskustaan päin, että me pelataan näitä erilaista käsipalloa viekoa Koksiin. Mites Teemu Tamminen saadaan pois? Hän on erittäin tärkeä sekä hyvässä että pahassa luultavasti. Kekki voi kommentoida sitä, mutta miten Teemu saadaan kiinni? No se on tuossa hyökkäyspäässä, ei saa tehdä teknisiä virheitä niin, että Koks saa niin kuin pallon nopeasti ja Järve varsinkin lyö näitä pitkiä syöttöjä sitten. Myöskin tämä uusi iso kokoinen maalivahti tuossa niin heittää hyvin ulos sitä palloa ja Tamminenhän tekee näitä maaleja paljon. Että ei Tamminen mun mielestä sitten hyökkäyspäässä, että siellä tulee vähän norskiliikkeitä ja muitakin liikkeitä, jolloin Tamminen tulee keskustaan päin ja sieltä ottaa heittoja niin kuin kakkosalueelta, mutta ei Tamminen niin paljon laita heittoja ota ottelussa. Että nämä on nämä ykköskontraktit, pitää saada pois Tammiselta ja sitten kun hän tulee tuonne keskustaan päin, niin siellä pitää olla joku, joka nousee ja ottaa kiinni sieltä. Näetkö sä, että siinä voisi olla Helberg Tamminen? Tällainen pari, jota kannattaisi seurata. No kyllä, varmaan tullaan siinä Jasu saa vähän erilaisen roolin, että, mutta ei kerrota vielä tässä vaiheessa, mitä me pyritään siinä tekemään Tammista vastaan, kun ne ottaa Tammisen tuonne keskustaan päin. Mutta siinä täytyy tapahtua jotain, että aivan liian helppoa maalle hänen tekemiltä vastaan tuossa syksyllä ja keväällä. Ei noin helpolla saa tehdä, niin siinä Kekki on aivan oikeassa, että se fyysisyys siinä se pitää olla aivan paljon kovempaa edestä päin pitää puolustaa. Mitkä on ohjeet Teemulle, kun ottelu lähdetään välillä valmentajana? No ei ne ohjeet poikkea noista aikaisemmista, että sanoit Teemelle jo syksyllä, että mä yritän tehdä sitten parempaa käsipalloa ja mä yritän tehdä sitten sisäsiistin ja se prosessi on hyvällä mallilla, että se pelaa kurinalaisempaa peliä puolustuksessa. Enemmän ja enemmän hyökkäyksessä on tullut vähän hitaammin se kurinalaisuus, mutta toisaalta niin semmoisen pelaajan sitä ei voi ihan tarkkaan muottiin laittaakaan, koska se luovuuden tappaa siinä. Sitten iso puoli on tietysti siinä se henkinen puoli, että miten suhtautuminen kenties erotuomareihin ja muihin pelaajiin. Niin se on ihan hyvällä mallilla, että ei se ole kauheasti pulinoista enää minuutteja ottaa. Mielenkiintoista tulee näkee kaksi kokenutta playmakerin molemmille joukkoille. Christian Jasson takaisin loukkaantumisen jälkeen pelasi erinomaiset Baltialiigan finaalit ja Kai Harman pelasi puolivälierät loistavasti. Niin miten näette, että Kai Harmanin peliä saadaan vaikeutettua? No kyllä, siinä tietysti suurin haaste on se, että miten Kai Harman ohittaa meidän ison puolustuksen.
kuinka lähelle uskaltaa tulla. Mitäs Krista ja Jansson pysäytti tähän sieltä? No meillä on ensinnäkin järvi, jota me mietitään siellä. Tietysti Jansson on isossa roolissa, hän ohjaa sitä peliä siellä, mutta ei me varmaan aika normaali käsipallo häntä vastaan, että ei, ei sillä lailla nousta, että hän kuitenkin ohjaa ja pelaa linjalle ja tippuu linjalle, niin tota, siinä vaan pitää olla valppaan sitten. Mutta siinä on ensi kädessä kyllä järvi, joka tulee keskelle ja jota pitää ottaa kiinni. Että. Yes. Millä eväin BK kaatui ja etenette finaaliin? No kyllä se toivottavasti kaatuu sillä, mitä tämä koko kausi on tehty töitä. Että ei tässä, niin kuin, tässä kohtaa kautta voi ruveta muuttaa tekemistä. Että pitää luottaa siihen, mitä me on harjoiteltu ja että se tuottaa tulosta. Että niillä eväillä, mitä on tehty. Ja sarja päättyy. Nähdään sitten. Janne, mitä tuossa viikon sisään? Okei, okay. Mitä Janne? No, jos me aletaan haastaa koksi, niin tietysti keskipuolustus pitää pitää kiinni ja sitä kautta saada helppoja palloja. Pitää olla uskota juosta niitä vastaan, että ne ei tule niin hyvin alas sieltä. Varsinkin jos on tasainen ottelu, se on nähty jo moneen kesän, että siellä juostaan aika puolella vahvilla alas ja isokokoisia miehiä vielä, niin vauhtia pitää olla. Ja sitten meidän hyökkäyspäissä on tärkeää, että pelataan lievätä peliä, että me saadaan rikki se niiden isokokoinen keskusto siinä. Että, ja pystytään tekemään sieltä levätä vähän maaleita vastaan, että tällä tavalla. Mielenkiintoista. Molemmillahan taitaa olla selkeät ykkösmaalivahdit, mutta erittäin hyvä kakkosmaalivahdit, jotka myös ratkaisee ottelun. Ihan vaan kommenttina tässä. Sitten mielenkiintoisena pointtina toinen välierä 25.4. BK46 KOKS Karjaalla pelataan, niin kello 17.30 Karjaan urheilupuistossa, vai miksi sitä kutsuu, niin pelataan Suomen Cupin jalkapallon ottelu BK vastaan JJK, jolloin tiedetään, että siinä on hieno tapahtuma tulossa torstaina Karjaalla ja ihmistä varmasti on liikkeellä, jolloin odotetaan hyvää ottelua ja kuumia tunteita. Kiitos teille. Kiitos.